Pirkkalan kalastusseura sai tällä viikolla 2000 hauenpoikasta Pyhäjärveen istutettavaksi. Viileä sää on eduksi poikasille, tosin ruokahalu on aina hyvä. Haukihan on siitä veikeä kala, että se syö toinen toisiaan. Tuossa kuljetuksen aikanakin ne kuljetetaan pimeässä, että muuten siellä väkimäärä vähenee pussissa niin sitä mukaan kun matka etenee, koska ne suurimmat noista poikasista, niin ne on tottunut syömään niitä pienimpiä siitä porukasta. Järvessä riittää sitten syötäväksi särjen ja kuoreen poikasia. Mutta miksi istutus? Luulisi, että haukia riittää muutenkin. No luonnonvesissä riittääkin, mutta tässä missä on tehty rantarakentamista huomattavassa määrin, niin Rajasalmen sillan ja kaupungin välillä ei hauella montaa kutupaikkaa ole enää jäljellä. Pirkkalan hauenpoikaset ovat velvoiteistutus, jonka kustantavat vesistöhaittojen perusteella muun muassa tiehallinto ja Tampereen kaupunki. Pitkäaikainen kalastaja pitää luonnon auttamista tarpeellisena myös vesien säännöstelyn takia. Veden pinta on, silloin kun hauki alkaa kutea, on laskettu niin alas, että hauki minun ymmärtääkseni ei pääse kutupaikoille. Ja laskee kutunsa liian ulos, sitten nostetaan vesi, niin se lähtee leijailemaan ja kutu menee siinä. Kokonaan istutuksista riippuvaisia ovat nykyään vaeltajakalat. Ankeriaita lasketaan näinä päivinä taas vesistöihin ja ELY-keskus tutkii merilohen liikkeitä istutusten avulla. Kokemäenjoen voimalaitospadot katkaisevat näiden luontaisen kulkutien mereen jo kauan sitten.